Tämä se on tämä puunkaato homma vähän niin kuin tanssi. Aina pitää välillä palata perusasioiden äärelle. Siinä on kuato kolo. Tuolla on toinen. Mikä ero näillä kahdella kuatokololla on ja mitä varten? Eli tämä tässä on pihapuun kaadossa käytettävä kolo. Tuo tuolla on metässä. Tehdään sitten sahapuuta, ehkä kuitua tai polttopuuta, niin semmoista tarkoitusta varten. Ja miksi näin? Eli tuo tuolla ajatus on, että saadaan puutavarata talteen. Sen takia se on tehty tuolta sammalleen tasalta. Ei mene puutavarata hukkaan. Verrattuna tähän, joka tehdään pitkään kantoon, niin toki pihapuun kaadossa harvon sitä puutavarata otetaan talteen tukkipuuksi tai kuitupuuksi. 99% se männöö polttopuuksi. Silloin tällä käppätkällä ei ole väliä. Tai sillä nimenomaan ei ole väliä. Mutta ennen kaikkea se, että pihapuun kaadossa, kun toimitaan asutussa ympäristössä, huomattavasti tärkeämpää on huolehtia sen kaadon turvallisuudesta. Eli että ei tapeta ihmisiä. Ei pistetä rakennuksia hajalle tai mitään muutakaan infraa. Käydään kohta läpi, että mitkä tekijät tässä vaikuttaa. Mutta se pätkä, mikä tässä kenties menisi polttopuuksi, sen sijaan, että se tulisi tukkina talteen, niin on muutaman ykköseuron arvoinen. Jos ajetaan 0,5 metrin puu, tehdään 0,5 metrin kantoon. 6-7 euroa on se tavara-arvo, mikä siellä kannossa on verrattuna siihen, että se mennöö tukkina kontra polttopuun. Eli ei minkään valtakunnan merkitystä. No sitten seuraava kysymys on kuatokolon syvyys. Eli meillä tiellä metässä riittää tuommoinen matalampi. Sen ei tarvitse olla niin avara. Eli jos tehtäisiin tukkia, niin tuon kaatokolo saisi olla niin pieni, että se pysyy latvalieriön ulkopuolella. Saadaan tukki mahdollisimman tarkkaan. Tässä tuossa tehdään syvempi kaatokolo. Sen takia, että myös saadaan tuo pitopuu mahdollisimman leveäksi. Eli tästä jos katsoo, jos meillä on matala kuatokolo, niin tuo pitävä sivuttaispitoa tuova pitopuun leveys jääpi kappeammaksi. Eli kun tullaan tänne puoleen väliin runkoon, niin myös saadaan mahdollisimman leveä tuosta pitopuusta. Ja silloin siihen suohaan sivuttaispittoa, jos semmoista tarvitaan. Sitten kaatokolo avaruus. Eli tämä on tämmöinen matala. Ja taas ideana, että suohaan mahdollisimman paljon puuta talteen. Ei tehdä ehkä tuommoisessa 20-30 asteen kulmassa tuo yläsahaus. Jos me haluttaisiin se kaikki puutavara talteen, niin me tehtäisiin niin sanottu humpoltti. Eli tuo ylempi sahaus olisi vaakasahaus ja alempi sahaus tulisi sitten vinosti tuolta alaviistosta. Silloin ei mene puutavarata yhtään hukkaan. Mutta jostain syystä se ei meillä täällä Suomessa ole yleistynyt. Amerikassa käytetään
lähes säännöllisesti. Tässä on tehty tuommoisessa 60 asteen kulmassa. Eli suahaa avara siitä, mikä tarkoittaa sitä, että kun puu lähtee kuatumaan, niin se pitää sen ohjausvaikutuksen mahdollisimman pitkään. Ja sitten toinen iso tekijä on, että myö nähdään tuo kuatokolon pohja tuolta. Eli onko se suora, mihin päin se osoittaa. Ja minkä mallinen se niin kuin ylipäätään on. Ja nyt jokainen voi ihan itse mielessään sen kuvitella, kuinka paljon helpompi on muotoilla sitä kuatokolon pohjoa, kun se on tässä ylempänä kontra siihen, että se on tuolla sammalikon rajassa, jossa meidän pitäisi sitten kontata, että pystytään tähteämään tarpeeksi tarkasti, jos tehdään vähän tarkempia kaatoja. Sitten seuraava asia. Tästä pihapuun kaadossa käytettävästä kolosta otettu kuppeet pois. Eli tästä on niin sanotusti sivut seivattu tai aukastu posket pois. Ja ideana on se, että myö nähdään nyt kuatokolon pohja tarkasti. Plus, että tuossa mahdollisesti oleva pintapuu ei sitten repääse, kun puu kaatuu tarkasti kaatokolon ohjaamana. Sen sijaan tiellä säästetään yksi työvaihe. Se on niin kuin tarpeetonta tuo sivujen ottaminen. Jos on semmoinen juurenniskapuu, että siinä on tyvillerssiä matkassa, niin silloin on tietysti hyvä ottaa täälläkin posket pois, ettei se repäise siitä tukista pintaa. Mutta itse en ole näitä metässä näitä sivuja ottanut. Elikkä perusperiaate molemmissa samaa, tehdään kolo ja sen jälkeen kuatosahaus, mutta se käytännön sovellus sitten metässä ja pihan puunkaadossa tyysti erilainen minun mielestä. Elikkä tuolla riittää tuommoinen matalampi, kapeampi kaatokolo, joka on tuolla sammalen rajassa. Tässä tehdään syvempi, avarampi. Ja posket pois, semmoinen, että myö nähdään, myö pystytään tähtäämään. Ja tietysti muut pitkän kannan edut, joista nyt on jo miljoona kertaa puhuttu. Mutta tämä tähtäämisen niin kuin helppous, vaivattomuus plus se, että nähdään, mitä ollaan tekemässä, niin se on ehkä semmoinen asia, jonka niinku itsekin tässä viikolla tai pari viikon sisällä tajusin, olin kouluttamassa kavereita, jotka oli vähemmän sahannut. Ja siinä yhteydessä korostui se näkemisen tarpeellisuus. Eli herkästi tuli semmoisia pitopuita, jotka oli toisesta lajasta ohuempia kuin toisesta, tai jopa tämmöisiä kolmiomallisia, joita ei siinä tilanteessa suinkaan ollut tarkoitus tehdä. Eli kaatokoloja on monenlaisia. Nyt ei puhuttu vielä kaatosahauksista mitään. Ja pitää ymmärtää niin kuin se mekaniikka, millä tavalla ne toimii, milläkin puulajilla, missäkin tilanteessa, minkälaisissa olosuhteissa, jotta kykenee varioimaan sen tilanteen mukaan.
jotta se puu kaatus mahdollisimman turvallisesti. Pihapuuhommissa olennaisinta on se, että se puu tulee turvallisesti alas. Ei suinkaan se, että siitä puutavarasta saadaan maksimihyöty irti. Mikä taas sitten meillä metässä on se tärkeämpi kysymys. Ja metässä meillä yleensä on enemmän toleranssia olemassa sen kaatosuunnan suhteen. Plus se, että jos metässä tapahtuu vahinko, eli puu ei menekään ihan just niin sinne, minnekään on tarkoitettu, niin siitä vahingosta aiheutuvat kustannukset yleensä on varsin maltillisia. Eli joudutaan tekemään konkelosta vähän lisää töitä. Mutta pihapuuhommissa, jos tapahtuu virhepuu, ei menekään minnekään on haluttu, niin se virhe voi olla muutamia kymppitonneja. Tai se voi olla pahimmassa tapauksessa ihmishenki. Ja ne on sitten jo vähän vaikeimmin arvotettavia asioita. Tässä tämmöistä pohdintaa teemasta kaatokolo pihapuun kaadossa ja kaatokolo metsässä. Se on moro.